me todettiin tuon meidän pilotin aikana, että yhdelläkään ihmisellä, jolla oli lääkerobotti käytössä, niin ei tullut yhden yhtään lääkevirhettä. Mä olen Paula Uliin ja mä olen kotihoidon johtajana Vaasan kaupungilla. Meillä on asiakkaita noin 1000 kaiken kaikkiaan koko kotihoidossa. Evondoksesta on Vaasan kaupungille ollut todella paljon iloa ja hyötyä. Se on lisännyt meillä lääketurvallisuutta ja sitten ollaan voitu kohdentaa meidän hoitajaresurssit sinne, missä on ollut eniten tarvetta. Vaasan kaupunki on aina ollut edelläkävijä kotona asumisen palveluissa ja niiden turvaamisessa. Ja tämä lääkerobotiikan hankkiminen meille oli ihan semmoinen luonnollinen askel eteenpäin, että saadaan lisättyä digitaalisuutta. Sen lisäksi meillä on ihan samat haasteet kuin valtakunnallisesti muuallakin. Eli meillä resurssipula on ja tämän avulla sitten pyritään sitä korjaamaan. Hoitajakäynnit meillä kotihoidossa on vähentynyt noin 1000 käyntiä per kuukausi tämän Evondos-lääkerobotin avulla. Ihan alusta asti on ollut semmoinen tunne, että ei ole yksin tämän Evondos-robotin kanssa. Ja aina saa apua, kun tarvii. Meillä on ohjausryhmiä säännöllisesti ja aivan huipputiimi siellä Evondoksella. Parasta yhteistyössä Evondoksen kanssa on se palvelualttius.